Morjesta. Täällä. Kuvaan vähän. Oho. No niin, joo. Jatketaan sitten. Tabletti taitaa, no joo, tabletilla mä kuvailen, kun ei löytynyt kameraa. Mutta miksi mä syön tota? Joo, tuosta näkyy maailman oudoin. Joo, mutta on jotkut huomaa, että siinä on zebra, jotkut ei. Mutta se on kyllä oudoin, mitä mä oon ikinä näin. Uskokaa pois. Ette ehkä kuulleet, mitä sanon. Mutta joo, tabletti on niin vaarallisessa paikassa ja huonossa. Et pitää ottaa tuolikoulussa. Ehkä se on nyt paremmin. Joo, eihän tässä tietty ole taaskaan puhuttavaa. Että, niin, eihän sitä taas ole puhuttavaa, mutta yritetään keksiä jotain. Totta joo. Mun pitäisi puhua teille parista asiasta, jotka ovat se Espanjan matka. Mä en ottanut kameraa mukaan. Niin. Mä en ottanut kameraa mukaan. Mä epäonnistuin, mä tiedän. Älkää syyttäkö mua, mä oon hajamielinen. Mutta joo, ihan sama. Pakko kyllä istua tähän tuolla. Tulla vähän lähemmästä. Niin, Kaaduin skuutilla pari päivää sitten. Mut joo, palataan kohta. No niin, takaisin. Jos taustalla kuuluu ääni, niin älkää välittäkö. Äiti vähän puhuu veljelle. Joo, onneksi ette näe täällä lattiota. Tarvitsen eikä kyllä. Hyvä. Nannami. Kävin tänään itse vähän kaupassa. Löysin onnikseni farkkusortseen joskus varmaan 2 vuotta vanhan 5 eurosen. Ei, 5 eurosen, 5 euron seteli. Jei! Sukuilevdei. Mä oon hyvä tanssija, mitäs pidätte? Pistäkää kommentteja, onks mä hyvä tanssija. Niin joo, okei, otetaan nyt iisisti. Niin mä ajattelin tehdä jotain vlogaussarjaa jossain ajassa. Ne tulee mun sille normikanavalle, johon mun kaikki muutkin videot tulee. Tai sitten sille, johon mä tällä tabletilla on tehnyt. Jompikumpi. Käykää katsoa kummatkin kanavat, jos on sinne joku vlogijuttu ilmestäytynyt. Onks se sana? Kirjoittakaa kommentteihin, onko se sana? I am so stupid. Mä en osaa sanoa. Onko se ilmestynyt? Ilmestynyt.
Joo, älkää välittäkö, jos matki lakkoa. I am so sorry. Joo. Ai, sisko, ai, eipäs nyt tehdä koulun omaisuuteen mitä tällä tehdä repii. Vaikka saat kyllä ehkä maailman paras tekee hymynaamoja. Hetkinen. Mitä toi? Eiköhän tää video ollut tässä. Nähdään ensi.